Moikka, moi! Niin meillä on tullut sellaisia kiva uutisia, että siis henkilökohtaisesti tosi kiva uutisia. Mä toivoin keisarileikkausta ja mulle on se myönnetty. Eli toinen lapsemme tulee tähän maailmaan toivottavasti keisarileikkauksen kautta, ellei lähdetä aikaisemmin synnyttää ja sitten tehdään hirveän nopeasti, mutta sekin menee sitten hätäsektiolla. Eli mitä todennäköisemmin vauva syntyy vähän yli 2 viikon päästä, niin jopa kattu sairaalakassi on vääränlainen, koska se on valmisteltu siihen, että me mennään synnyttää, sanotaan sitä nyt luonnollisesti. Eli mun täytyy vähän, mä oon ottanut kaikki ulos ja laitan uudestaan kaiken takaisin sisään, mitä me tarvitaan. Mä laitan vähemmän tavaraa mukaan kuin mitä mulla oli aikaisemmin. Täällä Englannissa on vähän kutsuisin ehkä paremmiksi asenteiksi. Keisarileikkausta kohtaan on paremmat asenteet sinänsä, että ei tarvinnut sairaalassa hirveästi taistella sen kanssa. Mä koin, että se on parempi vaihtoehto mulle sekä vauvalle, niin meille myönnettiin se. Ja mä oon ihan hirveän innoissani, vähän 2 viikkoa, ja meistä tulee 4-henkinen perhe, ja meidän perhe on complete. Mutta siis, tehdään sitä nopeasti, Elli on just herännyt päikkäri, että mä kuulen se tuosta hälyttimestä. Mutta siis, mukaan otetaan ennen sairaalaan menoa tärkeä kassi, rippu selkään. Täältä löytyy raskausajan notesit, eli siellä on kaikki logattu, tavallaan neuvolla käynyt raskauden ajalta. Kaikki miten on edennyt, kaikki on mennyt hirveän hyvin. Ja siellä on myös mun omat muistiinpanovälineet, jos haluaa mitään kirjoittaa, ajatuksia, fiiliksiä, kynä ja paperia siis mukana. Ja siellä on kamera, koska leikkaussalin ei saa ottaa puhelinta mukaan, niin kamera löytyy sitä varten. Ihan tämmönen taskukamera. Sitten ajan tapoksi, koska siellä saattaa joutua odottaa kuitenkin sitä leikkausaikaa, on iPad-messissä. Tietysti kaikki noi laturit. Mulla on myös tällä, ihan voi surffailla paremmin, kirjoittaa keyboard mukana. Ja Kindle, eli voi lukea kirjoja, täyteen ladattuna tietysti. Vähän omia snackkejä. Mä oon ottanut pähkinöitä. Mä varmaan laitan jotain muutenkin tuonne, mutta siellä on Subwayt ja vaikka mitä siellä sairaalassa, niin ei tarvi sillä noista niin himona stressata. Vaihtorahaa, jos haluaa mitään, vaikka jamesi käydä itsensä kahvilasta kahvin, ottaa alakerrasta. Ja olisikohan siinä itse asiassa laturit. Sitten on kuulokkeet siihen, että jos haluaa kavereille vaikka soitella, niin tuossa on myös toi handsfree puheosio. Mä otan myös tämän toiletry bagin, mulla on kiva marimekko, niin messiin tuohon käsimatkatavaroihin. Täältä löytyy, mulla on SPD, eli mitä se oli, jotain symfyysi liitoskipoja suomeksi, niin mulla on myös kyynärsauvat, että mä pääsen kävelemään paremmin, eli mä otan ne mukaan. Mä otan omat parasetamolit ihan vaan, jos oikeasti tarvitsee, ja päivä käy pitkäksi, niin kun päästään leikkaussaliin. Ja sitten täällä on tällaista kasvopyyhettä ja omia saippuoita. Kävin ostaa ihan erikseenkin tällaisia ryppyvoiteita. Mulla on päiväryppyvoide ja yöryppyvoide täällä. Koska niitä siis kannattaa alkaa käyttää sen jälkeen, kun on 24 täyttänyt. Anyway. Täällä on myös kaikki muut sitten hyödylliset, mitä tarvii leikkauksen jälkeen. Eli hammasharjat, saippua, hammastahnaa, kynsiviilaa, hirveän tärkeä. Mulla on siis myös kynsilakka mukana, koska kynsilakkaa ei saa olla siellä teatterissa, eli siis leikkaussalissa. Ne pitää ottaa pois ja siinä saattaa kuitenkin, mä oon ihan varma, että mä en tuu nukkumaan silloin ekana yönä. Niin, että on tekemistä sitten. Mä voin lakata kynsiä siellä, kun vauva nukkuu. Täältä löytyy toinenkin, kolmas, neljäs laturi. Mitäköhän varten sekin on? Tuulirastaa! Sairaalassa helposti rohtuu huulet. Niin tää on varmaan tulee tosi tärkeä, kun siellä on kuitenkin aika kuiva ilma ja siellä on yleensä kyllä lämmin. Se on hyvä.
hand cream. Kato, täällä on vaikka mitä. Mulla on näitä sämppelipakkauksia, siis näitä. Kivasti täällä mukana. Ja shampoota, tällaisissa pikkusissa purkeissa shampoot, hoitoaineet. Ja varmaan meikkipussinkin otan mukaan. Ihan vaan, että tuntee sitten olonsa ihmiseksi. Ja ponnareita. Ja hiusklippejä. Tuollaisia. Tää lähtee messiin ehdottomasti. Tosta sitten mietin vielä, otanko oman pyyhkeen. Mä ostin tän synnytystä varten, mutta tää oli siinä, sillä mielellä, että mennään ehkä tonne altaaseen synnyttää, mutta siis ei ole menossa. Niin katsotaan, otanko tota mukaan vai en. Sitten synnytyksen jälkeen. Mukavia vaatteita itselleen. Mä huomasin, mä olin ottanut tosta tällaisia niinku kivoja vaatteita, mitä olisi kiva pitää synnytyksen jälkeen, mutta sektion jälkeen niitä ei pysty pitää osia näistä. Mulla on siis tällaisia pikkareita ja vaikka mitä, missä tää resori on just siinä sen haavan kohdalla. Eli nää ei tuu toimimaan. Kireämänpuolinen paita. Mä otan vaan ihan löysiä. Ja tässä on myös shortsit, jotka on liian alhaiset, siis tossa niinku lantiolla lepää. Ne jää himaan. Tarvitaan. Täällä on synnytyksen jälkeen 6 viikkoon saakka tulee jälkivuotoa. Niin, ihan hirveästi tällaisia pädejä. Ja mitäs noin meidän... Mitäköhän on muuten on? Äitiys, maternity pads mun mielestä on täällä. Ei ne niinku sillä kuukautissuojaa ole, mutta tommosia. Elikkä tampone ei saa käyttää leikkauksen jälkeen. Pitää olla tollaset ja niihin sopivasti kävin ostamassa uusia boksereita, mihin on mennyt. Koska mä en halunnut sasi Bridget Jones pikkaretosta, koska mä tiedän, että mä et ikinä käyttää niitä sen jälkeen. Niin, täällä. Ahaa, kävin ostaa diiseleitä, miesten boksereita, koska nää on tällaisia hyviä. Mä saan nää vedettyä tarpeeksi ylös. Haave jää tonne. Tässä on tää munapussi. Niin se antaa tilaa tälle. I've thought things through. Nää on kivat jalassa ja sukkia. On tästä yösukat. Villasukat. Todella suomalaisesti, kellään muulla itse asiassa ole villasukkia, mutta mä haluan tossut. Näin on kiva töpsötellä siellä sairaalan käytäviä sitten ja palautua. Ja sit mä tykkään käyttää niinku tällaisia bikini yläosia ja sporttitoppeja, sporttiliivejä imetyksen aikana. Niin ne voi vaan niinku, musta ne on hirveän helppoja. Mä en oo mitään erikseen ostanut, enkä Ellinkaan ostanut kanssakaan meidän ensimmäisen tytön. Sellainen hyvä löysä toppi, niin pystyy vaan vetämään näin ja imettää pikkutyttöä saman tien. Sitten lisää boksereita, löysiä housuja, tällaista mitkä niin kuin ei sit purista tai paina mistään. Sukkia, vaikka mitä, pöksyjä ja sitten ihan niin kuin löysiä, että mä oon ostanut tällaisia toppeja. Löysiä toppeja. Niin nämä on sit tosi mukavia päällä sen synnytyksen jälkeen. Sitten mulla on oma toi. Mä menen tohon. Dressing gown, eli tämmönen siis aamutakki. Niin tää on mukava. Kaikki mustaa, en mä tiedä näettekö te mitään, kun tää on. Mutta tää on siis tämmönen aamutakki. Ja mä oon jopa ajatellut, että mä ottaisin ehkä oman blanketin mukaan. Tää voisi olla kiva sillä lailla. Ehkä niinku vauva voi sitä käyttää, tai mä voin käyttää, jos sairaalan noin. Peitto ei ole tarpeeksi. Katsotaan vielä. Mä en ihan vielä pakkaa. Sitten tästä on eriäviä, tai siis en tiedä. Mun täytyy kysyä itse asiassa lääkäriltä sitten siellä sairaalassa. Tai tuossa niinku pre-op assessment, eli siinä mä menen viikko aikaisemmin sellaiseen assessmenttiin, missä sitten ne kertoo, mitä mun pitää tehdä sinä päivänä, kun on sektio ja miten valmistautua ja bliplaa, niin mulla on täällä siis tällaisia niinku girdle belttejä. Eli tää menee niinku vyötärin ympärille sitten palautuessa. Ja joitain mä oon lukenut artikkeleita, missä sanotaan, että nämä on tosi hyödyllisiä ja voi auttaa palautuessa ihan sikana. Ne tavallaan niinku auttaa sisäelimiä menemään oikeille paikoille. Eli nopeuttaa palautumista. Mut katsotaan, mitä lääkärit sanoo eka. Mulla on näitä joka tapauksessa mukana. Sitten siinä on mun omat jutut. Sitten vauvalle, tietysti. Vauva syntyy, vauva tarvii juttuja. Vauva tarvii vaippoja. Mulla on vaippabagi. Tämmönen.
Täällä on vaikka mitä pampersia. Kato, täällä on ilmaisissa näytepakkauksia vaikka kuin paljon. Täällä on myös vaavalle tällaista, no tuskin se tarvii se sairaalas vielä, mutta niinku rasvaa. Mulle tissien päälle tällaisia nursing padseja, eli jos tulee tissistä maitoa, niin saa tällaista laittaa sitten, ettei tuu ihan märät tuota kuvat tohon toppiin. Mitäs muuta hyödyllistä täällä olisi? Täällä on näitä näytepakkauksia tällaisia, mutta siis että saa vaipan vaihdettua. Hirveän hyviä ja tärkeitä kanssa itselle sekä ehkä vauvan vaipan vaihtoa, niin nää ei ole vauvalle. Itse asiassa mulla on sellaisia toisenlaisia vesiwipeseja, millä voi vauvan pepun pyyhkiä, mutta nää siis auttaa hirveästi. Nää voi pyyhkiä omat meikit teke ja sitten käyttää vaipanvaihdossa tuollaisia vauvalle. Mulla on vaatekassi. Täällä on koko pukuja. Olisiko 5-6 kappaletta? Ihan vain varmuuden vuoksi on paljon. Niitä kyllä saa tietysti lisää. Sitten ei tarvitse olla kuin pari ehkä, kun lähtee. Meidän naapuri kutosi ihan itse tällaisen hatun. Tällaiset tossut. Ja sitten täällä on tämmönen ihana villapaita vielä. Tällaiset kuton. Ja Suomesta kummitäti lähetti tällaisen ihanan pingviinipuvun. Tuossa on toinen villatakki. Vauvalle oma pyyhe. Ja sit näitä muslin squares, eli näitä harsoja. Nää on myös tosi hyviä ja tärkeitä, jos vauva puklaa. Jos se puklaa paljon, niin sit tämmösen voi ottaa kaulaa. Mut siis, tajutteeks te? Mä olin tänään 2 asiakasta aamulla. Ja ne toi mulle siis kasseittain. Siis ne olikin ostamassa meidän vauvalle vaatteita. No niin sulosia, mä näytän teille vaan. Mä en kestä. Tällaisia vauvajuttuja. Ja ihan keltaiset, kirkkoon keltaiset housut. Niin toivotaan, että nää sopii päälle, koska ei tiedä minkä kokoinen vauvasta tulee, mutta nää ehkä sopii. Hyvä. Eli vauvalle tavaraa, meitse tavaraa, syötävää virkettä, sen semmasta. Kertokaa, jos multa on jäänyt jotain pikaisesti, koska meillä on pari viikkoa enää aikaa. Ja sitten peukut pystyyn, että meillä menee kaikki hyvin. Ja meillä on pari viikon päästä tuore vauva ja sitten meidän perhe on täysi. Kertokaa, mitä ootte mieltä mun pakkauksista, onks mun liikaa ihan liian vähän? Kommenteissa down below. Jos et ole vielä, niin tilaa kanava. Ja muuten sitten nähdään seuraavalla videolla. Se on moro!